tässä jotain on varoittamassa. Tuossa lopussa, niin kun ja minä sitten reagoidaan, niin kun tekemään riksohtaukseen. Niitä aikoja, kun Mikkukin oli vielä helari. Mä haluaisin niitä jotain uutta musiikkia näin 6 vuoden tauon jälkeen. Tainnut ennen tuon asennen biisin kanssa. No, katsotaan. Ei sitä koskaan tiedä. Jos teillä on jotain biitteitä, lähettäkää ne mulle vaikka sähköpostissa. Ai, että tässä nyt tuli vastaan myös tää Black Ops 2. Citroën. Yksi on, mikä jäi siinä viiden Vimeossa sanomatta, niin oli se että ilmamassamittarin johdot uusittiin, sitten mä kolmailin siihen uudet johdot. Ne oli huonot. Saanut nähdä sitten, kuinka tuon paskan käy. Min! Kattokaa. Citroën. Okei, mutta tätä mä ihmettelen, että jumalauta, mikä se on, että se ei niinku miksi ei lähde käyntiin. Mä ymmärrän näitä saatana rakkineita. Ihan sama kuin mulla, ihan sama. Aivan sama juttu. Pieni tilkka, niin heti hyvä. Käsittämätön saatana. Tää taas on kesällä, kun saatan. Painasta saatu video. Kyllä lähtee. Chilla lähtee. Liimata tähän Citroenille tarkoittaa. Näkyykö se tästä? Ei se mitään näy. Okay.
siinä se nyt sitten hörskyttelee. Hörskytteleepi juuviaapi. Tän tosiaan niin tankissa on Redlinen RL2-set aika tuju annos ja akku loppu tosiaan tuossa kesken testin, mutta sitten siellä on airisensor cleanerillä vedettiin toi ja ton mä näytinkin tän. Tää oli ihan tujuakamaa toi liguimalli. Liguimalli, joo, niin mulla on kädet ihan palmassa. Tekäs siinä muuta kuin ajoin tällä jot kuulkaa tankille ja nyt vähän muutin tota ajoitusta siellä nokalla ja sitten filsu laitettiin uusi knehti, Mahlen knehti. Ne on nykyään sama yhtiö, niin se on silloin se. Ja mitäs muuta sitten, niin. Joo, semmoista. Me lähdetään hakemaan klemmareita. Nyt lähtee Berlingo kylmästä. Voiko Citroen lähtee Suomen talvessa? Omaa 3 minuutin puhettani, niin... Ai. On se vaan. Vaihde pois. Toipa, ilman hetkiä. On se vaan peliä. Kai me lähdetään pizzahuttiin tästä ajeleen. Onko sulla pilottipurkki mukaan? Eikö se ole? Tossa on pilotti. Pilotti. Pilottipurkki pitää aina olla mukana. No mutta sano. Siellähän jo toi Berlingo kävi kovastikin iloisestikin ja tänään toimii ihan alkoi. Se on varmaan vähän tukkonen, eli sitä ajoitusta nyt pikkusen muutettiin nokka-akseliajoitusta ja harmillisesti loppui akku siinä juuri kun oli se EGR-puhdistusaineen ajo ja sitten siinä oli samassa, en sitten kerennyt akkua vaihtaa, niin vedettiin se ilmamassamittari siitä puhtaaksi sillä ilmamassamittarin puhdistusaineella. Ja mitäs muuta vielä sitten? Sitten. Eipä siinä, niin ja se RL2, eli Redlinen RL2 lisäaine. Mä oon sitä käyttänyt kaikissa dieseleissä noissa. Voi vittu, jäikö mulla laturinen autoon? No sinnehän se jäi, tietystihän se jäi sinne. Akut olis voinut ladata nyt tässä suorilta, mutta mä haen akkulaturin, ehkä mä käyn tossa iltatupakalla. Eiku täällähän se on. Täällä se on. Kaanonin laturi. Mä en nyt muista mitä mä oon siinä videolla sanonut, mutta... Niin. Mutta toi... Se RL2, niin se mä painoin oikein aika tyrnän seoksen siitä tankkiin ja tankkasin uutta ainetta päälle, niin jahka se nyt sieltä menee läpitten, niin... Eiköhän siellä suuttimekin oleen puhtaana. Se kuuluu vähän niinku tommoseen käytetyn dieselauton ostamiseen se polttoainejärjestelmän puhdistusajo. Huomenna jatkuu taas hommat. Elikkä tartti pilotilla joutui aamulla lykkään käymään. Mutta sillä se lähti niinku aivan saman tien, että se ei miettinytkään, että olisikohan siellä hehkuongelmaa, vähän jotain hehkujen maaongelmaa. Se täytyy huomenna katsoa vielä. Sitten takaisin se hehkujen maa-ongelma voi olla vaan virrananto jotain hapettumaa siellä liittimissä, mutta katsotaan sitten taas huomenna, jos mä jaksan huomenna kuvailla, niin mutta tää päivä oli tässä. Hyvää viikonlopun jatkoa sunnuntaita teille, arvon kansalaiset. Kissa sanoo? Näkemiin kanssa. Sanooko kissa näkemiin? Sanotko näkemiin? Kissa sanoo näkemin. Ei se sanoo näkemin. Sanotko? Niin, että vastahan me nähtiin.